Vittu, nyt on nelonen, nyt on nelonen. Ai vittu, ai vittu. Tää kuitenkin löis mahaa vittu. Oi perkele. Ota vitonen. Ai vitonen. Kokeile. Tiedätkö mun maha niinku liikkuus tuolla vittu? Ai vitonen. Mitä tänne sumee tää? No niin. Onks tää kutosen? Miltä? Se on väärin, se on niinku kääntää sieltä vasemmalta näppäimestä sen näytön, että se on helpompi katsoa. Okei. Se on nelonen. Pistä nyt taakse vähän. Ai vitonen vittu. Siinä kyllä mun räjähtää mun... Noniin. Ai vittu! Ai saatana! Vittu Laita se! Ai vittu, nyt on nelonen. Jääkin mut. Ai vittu! Mä kävin jo vitosessa. Laita nyt se päälle kunnolla. Ai saa. 10 sekuntia. 10 sekuntia. Joo, et uskalla. Anna tulla pussi. Joo, pussin saat. Ai vittu. Ai Laita kutonen. Ai vittu. Toi tunnu mies. Ei tunnu.